Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime markkinakatsauksesta on jo pari viikkoa mennyt, niin käydään katsoa, että mitä sinne pörssiin oikein kuuluu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas vihdoin 2 viikon tauon jälkeen keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja nyt ehkä ensimmäistä kertaa, niin tämä tulee myös Spotifyn puolelle, eli tämä on nyt tällä hetkellä oikeastaan vaan tubessa, mutta ollaan saatu paljon palautetta, että nyt pitäisi saada myös pelkkänä audiona, koska ei jaksa joko katsoa meidän pärstiä tai sitten tuben appi on vaan ärsyttävä, koska sitä ei voi laittaa sitä ruutua pimeäksi. Niin nyt tämä on myös Spotifyssa. Eli tervetuloa kaikille niille, jotka on kuuntelemassa nyt sitten audiopuolella tätä hommaa. Ja ehkä niille, jotka ei vielä ole ikinä katsonut, mikä tämä Traders Club on, niin täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja nimenomaan teknisen analyysin kautta. Katsotaan vähän erilaista datapointtia, että mitä taloudessa tapahtuu, mitä pörsseissä tapahtuu tällä hetkellä ja jotain pieniä nostoja aina jostain osakkeesta, yleensä Teslasta, koska se on Jukan lemppariosake. Mitä muuta meillä on täällä oikeastaan? Oikeastaan käsitellään kaikkea ajankohtaista, mitkä liittyy osakemarkkinoihin sekä talouteen. Ja mietitään sitä, että mikä oikeasti liikuttaa noita osakemarkkinoita niin lyhyellä kuin sitä vähän pidemmälläkin aikavälillä. Ja koska tämä ainakin jossain määrin tämmöinen ajankohtaisohjelma, niin me yleensä nauhoitellaan tätä tiistaisin ja sitten tämä tulee keskiviikkona ulos. Eli tässä on semmoinen noin 24 tunnin ikkuna, kun ehkä saattaa tapahtua nyt sitten jotain, mutta pyritään ainakin pitämään mahdollisimman freshinä tämä kontentti ja oikeastaan niin lähdetään muita mutkitta sitten asiaa ja katsoa, että mitä se Jukka on tälle päivälle keksinyt. Ja tänään kun nauhoitellaan on 1. päivä marraskuuta ja nyt ollaan SP500 viikkograafeilla tässä. Ja viimeiset pari viikkoa niin SP500 on aika vahvaa nousua tehnyt. Tuossa tosiaan muutama viikko sitten tultiin nousevalle 200 liukuvalle keskiarvolle, joka nyt sitten ainakin jonkinnäköisenä trampoliinina toimi tälle hinnalle. Ja sieltä on pompattu noin 12 pinnaa ylöspäin tuolta muutaman viikon pohjista. Ja nyt sitten tässä on kumminkin tämä 20 liukuva keskiarvo, eli tämä pinkkikäyrä, joka tuli, niin se on ottanut vähän niin kuin kopin tuosta hinnasta, ja hintaliike ainakin toistaiseksi pysähtynyt siihen. Joo, tosiaankin vahvaa on ollut, ja viime kuun alussa me spekuloitiin, että lokakuu monella mittarilla, mitä käytiin läpi, niin on usein muodostunut pohjaksi näissä karhumarkkinoissa ja syvemmissä korjausliikkeissä, mitä ollaan nähty. Ja nyt meillä on selkeä pohja muodostunut jälleen lokakuussa, ja katsotaan, että kuinka pitkään se pitää. Tällä hetkellä ainakin tosiaan, kuten mainitsin, niin pomppu on ollut tosi vahva, että 12% on tultu pohjista. Se on niin kuin keskimääräisen vuosituoton näkökulmasta 1,5 vuoden tuotto, mitä osakemarkkinoilla yleensä nähdään. Eli tämä kertoo tästä volatiliteetista, miten rajusti markkinat tällä hetkellä heiluu ylös sekä alaspäin. Mutta jälleen voi oikeastaan sanoa saman, että niin pitkälle ylös ollaan tultu, että vaaditaan kyllä aika vahvoja katalyyttejä, jotka saa tämän markkinan kääntymään taas uudestaan niin kuin laskuun ja menemään noiden edellisten pohjien alapuolelle. Et käytännössä tällä kertaa se tämänhetkinen pohja löytyi hyvinkin loogisesta paikasta niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta. Puhuttiin siitä, että tuo nouseva 200 liukuva keskiarvo on tosi tärkeä tuolla. Ja noilla samoilla alueilla oli tärkeitä teknisiä tukitasoja, tuo 3500, 3600. Ne selkeästi niin kuin oli myös niin kuin markkinan näkökulmasta tärkeitä ja nähtiin, että se pohja löytyi sieltä. Ja mielenkiintoista kanssa, että se pohjahan käytännössä niin kuin muodostui huonoihin uutisiin. Eli silloin saatiin huonoa inflaatiodataa sinä päivänä, kun nuo pohjat tehtiin, nähtiin tosi iso 100 pisteen liike alaspäin, sen jälkeen melkein 200 pisteen liike ylöspäin. Et yleensä siinä hetkessä, kun ne uutiset on huonoja ja tuntuu vaan huononevan entisestään, niin markkina usein pohjaa tämmöiseen tilanteeseen ja heikkoon sijoittajasentimenttiin. Kukaan ei oikein usko, että markkina voisi tämmöisessä tilanteessa lähteä ylöspäin. Ja sen jälkeen markkina alkaa pikkuhiljaa tekemään korkeampia huippuja, korkeampia pohjia ja siltikin ne uutiset on edelleenkin heikkoja ja edelleenkin tuntuu siltä, että nyt kun ollaan noustu jo näin paljon, niin eihän tästä voida enää jatkaa nousua ylöspäin näin heikkoihin uutiset, ei ainakaan uskalla ostaa, kun uutiset on edelleenkin näin heikkoja ja tuntuu siltä, että ollaan menemässä vielä niin kuin heikompaan suuntaan. Niin usein markkinat pohjaa tämmöisessä tilanteessa ja ainakin tällä hetkellä taas näyttää siltä, että on hyvä potentiaali siihen, että näin voisi käydä tälläkin kertaa.
Eli oma näkemys on edelleenkin hyvin positiivinen markkinan suhteen ja ennemminkin on ostamassa, jos nähdään syvempiä korjausliikkeitä nyt. Et hyvä muistaa, että mikään ei mene pelkästään ylöspäin, että varmasti tullaan näkemään jonkinlaisia korjausliikkeitä tässä potentiaalisessa nousutrendissäkin sitten aina välillä alaspäin. Et siinä mielessä varmasti tulee olemaan mahdollisuuksia molempiin suuntiin ja pyritään hyödyntämään niitä taas jälleen täällä, että käytännössä se trade, mistä me puhuttiin tuossa useamman viikon ajan, eli ostot tuossa 3600, 500 ja mahdollisesti myös 400, jos sinne asti oltaisiin menty, ja targetti 3800, niin se tradehan onnistui erittäinkin nätisti nyt, että se trade on suljettu ja käydään tuolla oman salkun puolella vähän tarkemmin läpi sitä, että mitä siinä kävi ja mitä niille muiden positioiden suhteen kanssa kävi siinä tradeissa, mutta se oli ihan onnistunut trade ja oikeastaan voidaan tässä vaiheessa poistella nämä ylimääräiset viivat täältä sotkemasta tätä charttia, mutta niin kuin tärkeitä tukitasoja oikeastaan edelleenkin on. Tietysti nämä aiemmat pohjat 3500, mutta myös tämä 3600, oikeastaan 3700 ja 3800 on aika tärkeitä tasoja, että kuten näkee, niin tuossa historiassa siellä on monta niin kuin pistettä, milloin niitä ollaan koskettu, eli oikeastaan niin kuin 100 pisteen välein aika hyviä tukitasoja, jos ja kun tästä mennään taas jonkunlaista korjausliikettä hetkellisesti alaspäin myös. Ja nyt kun ollaan viikkograafeilla ja kuukausi meidän loppu, niin voidaan oikeastaan kurkkaa välillä myös tuonne kuukausigraafin puolelle. Eli mitä siellä käytännössä on tapahtunut viimeisen kuukauden aikana. Siellä ollaan käyty koskettamassa nousevaa 50 liukuvaa keskiarvoa, josta monia kertoja tässä viimeisen yli 10 vuoden aikana noilta tasoilta tai läheltä näitä tasoja on löytynyt oikeastaan ne markkinan pohjakosketukset ja sen jälkeen ollaan palattu ja jatkettu nousutrendiä, mikä on ollut oikeastaan käynnissä sieltä niin kuin finanssikriisistä lähtien. Joo, kyllä tämä nyt ainakin tällainen suhteellisen lyhyellä aikavälillä näyttää ihan positiiviselta niin kuin nimenomaan teknisen analyysin näkökulmasta. Itsellä toki on vähän semmoinen niin kuin pieni pelko perseessä vielä, että tuossa on kumminkin aika paljon vastustasoja yläpuolella. Että 120 liukuva, niin se nyt toimii ainakin yhtenä vastustasona täällä kuukaustasolla. Sitten siellä viikkotasolla siellä oli se laskeva 50 liukuva, joka on vielä vastassa. Sitten päivätasolla, niin siellä on sitten taas tämä laskeva 200 liukuva. Eli tässä on, ja ne aika lailla sijoittuu just tuohon niin 4 tonnin päälle, 4 tonnin hujakoille, plus sitten vielä tämä itse piirretty huippujen kautta menevä vastustaso, tämä vihreä viiva, niin ne on aika vahvoja siinä mielessä, että koska ne osuu suurin piirtein samoille tasoille tuolla, eli periaatteessa voisin ainakin olettaa, että hinta voisi hyvin jatkaa nyt täällä SP500 puolella jopa tonne niin kuin yli 4 tonnin, 4100, 4200 jopa, mutta siellä on niin paljon sitä vastusta, että se voi olla, että siitä ainakin jonkinnäköinen reaktio saataisiin alaspäin, ja itsellä ainakin kutittelisi pikkasen ottaa shorttia siinä vaiheessa, kun tultaisiin tuonne päivätasolla nimenomaan niin kuin 200 liukuvan hujakoilla. Joo, kyllä vastustasoja on paljon yläpuolella, etenkin tuolla niin kuin näissä pääindekseissä. Osa indekseistä on mennyt pikkasen eri suuntaan nyt viime aikoina. Tässä on aika isoa oikeastaan niin kuin hajontaa siinä, että miten eri indeksit on kehittynyt. Jos kurkataan vaikka Nasdaqin puolelle, Nasdaq on ehkä kaikista heikoin näistä, niin kuin jo silmämääräisestikin huomaa, että tämä ei ole edes ylittänyt päivätasolla 50 liukuvaa, ja on tosi kaukana 1200 liukuvasta keskiarvosta, mikä on tämä punainen laskeva viiva. Eli tämä on niinku selkeästi ollut heikoin tämä Nasdaq, mutta sitten taas, jos kurkataan vaikka Dow Jonesia, eli 30 osakkeen indeksiä, niin täältä nähdään, että tämä on ollut taas niinku supervahva verrattuna niin kuin muuhun markkinaan. Eli täällä on niitä tosi isoja yhtiöitä. Nämä on selkeästi niin kuin pärjännyt taas niin kuin paremmin, ja tämä on itse kivunut jo tänne yli 200 liukuvan keskiarvonkin. Eli tuossa viime kerran, kun käytiin samaan aikaan, kun oikeastaan muissakin indekseissä käytiin koskettamasta 200, tämä kohosi pikkasen yläpuolelle ja lähti sen jälkeen vahvaan laskuun. Nyt on kohonnut taas uudestaan tänne 200 yläpuolelle, eli tämä on niin kuin supervahvan näköinen, etenkin verrattuna näihin muihin indekseihin. Ja jopa sitten tämä laaja Russell 2000, näitä pienempiä yhtiöitä, niin tämäkin on ollut suhteellisen vahva, jos verrataan vaikka tuohon Nasdaqkiin. Ja tässäkin ollaan aika lähellä laskevaa 200 liukuvaa keskiarvoa. Eli siinä mielessä, niin kun, jos niin kun miettii näitä muita indeksejä, niin täällä ei oikeastaan valahdettu tämän kesäkuun pohjan alapuolelle, kun ehkä niin kuin parin pisteen verran maksimissaan tuossa heikoimmillaan, toisin kuin nämä isommat indeksit valu vielä selkeästi uusiin pohjiin useamman päivän ajan siinä. Ja niin kuin nämä on ollut vahvempia jo silloin, mutta myös nyt tämän niin kuin viimeisen korjausliikkeen aikana ylöspäin.
Että nämä kertoo pikkasen eri tarinaa nämä indeksit, mutta kuitenkin niin kuin ehkä hyvä merkki se, että ehkä niin kuin riskisin näistä, eli tämä pienyhtiöindeksi, niin tämä kun ei enää tehnyt uusia pohjia ja on kuitenkin ollut niin kuin suhteellisesti vahvempi taas kuin Nasdaq, niin se kertoo jotain taas sijoittajien riskinottohalukkuudesta. Eli tämä on ihan mielenkiintoinen huomio, että niin kuin indeksit on poikkeuksellisestikin mennyt näin eri suuntiin. Ja jos kurkataan vielä niitä korkoja, joista on ollut paljon puhetta, että markkina on aika hyvin korreloinut negatiivisesti näiden korkojen kanssa, että niin pitkään kun nämä korot jatko nousuaan, niin markkina jatko laskuaan, mutta tässäkin jossain vaiheessa tuli pientä eroa nyt, eli käytännössä ne indeksit pohjas aikaisemmin, kun nämä korot teki huippunsa. Ja nyt kun ollaan nähty pientä korjausliikettä näissä korossakin alaspäin, niin markkina on jatkanut erittäin vahvana. Eli tämä tuntuu olevan niin kuin edelleenkin hyvin tärkeä, että mihin tuo korot menee. Ja niin kuin mitä olen itse spekuloinut tässä on se, että nämä korot löytäisi sen huippunsa jostain suurin piirtein näitä tasolta, missä nyt ollaan. Ja siten niin kuin se auttaisi markkinaa myös jatkossakin, että kunhan nämä ei vaan jatka nousua, niin sekin, että nämä stabiloituu näille tasoille, niin sekin riittäisi osakemarkkinan kannalta, että voitaisiin sitten pikkuhiljaa nähdä enemmänkin niin kuin, ja pidemmänkin aikaa niitä nousevia kursseja tuolla eri indekseissä. Tässä on vielä tuloskautta jonkun verran jäljellä ja isoimmat yhtiöt on raportoineet Jenkeistä noita tuloksia ja siellä oli oikeastaan niin kuin ehkä päällisin puolin niin kuin pettymyksiä vaan tarjolla. Että siellä oli totta kai sitten niin kuin Apple, joka nousi sitten osarin jälkeen tosi paljon ja Teslakaan ei ihan niin heikko ollut, mutta sitten taas Microsoft, Google, Amazon, Meta, kaikki todella ikäviä tuloksia heti tiskiin, plus sitten kaikki firmat oikeastaan teki uusia pohjia. Et siitä huolimatta niin indeksit on tehneet sitten niin kuin tavallaan korkeampia pohjia, korkeampia huippuja nyt tässä niin kuin viime aikoina, niin se on myös ihan positiivinen merkki. Jos oikeastaan yllättävänkin positiivinen merkki, että jos olisi sanonut ennen tuloskauden alkua ja pari viikkoa sitten, että me nähdään, että Meta laskee 20% ja päällekin Amazoni laskee 20% muutamassa päivässä, niin en olisi missään nimessä uskonut, että markkina on tällä hetkellä korkeammalla kuin missä oltiin pari viikkoa sitten. Näin on kuitenkin käynyt, että nyt nämä jos voi sanoa kenraalit on ammuttu viimeisenä, kuten tämä yksi meidän seuraama markkinakommentaattori Puru Saksena sanoo, että näin yleensä tapahtuu, että ensin heikkoutta näyttää enemmänkin nämä pikkufirmat, sen jälkeen se heikkous leviää koko markkinaan ja viimeisen näihin kaikista vahvimpiin yhtiöihin. Ja nyt oikeastaan niin kuin tästä tuloskauden aikana ne tulokset, mitä nämä yhtiöt raportoi, niin ei selkeästikään riittänyt markkinalle, että Metan suhteen nähtiin toi kaikista karuinoista kurssireaktioista. Ja tämäkin on mielenkiintoinen, kun tämä Metahan on näistä ehkä niin kuin näyttänyt edullisimmilta taas niin kuin PE-kertoimilla tarkasteltuna. Että jo silloin niin kuin vuoden alkupuolella, kun se yhtiö laski tuolta lähes $400 tuonne 200 ja 200 yli, niin se PE-kertoimella näytti näistä kaikista halvimmalta, mutta taas nähdään, että markkina on aika hyvä ennakoimaan näitä tuloksia ja tuloskehitystä, ja nyt toi Metan tulos on laskenut tosi kovaa tahtia, ja samaan aikaan osakkeen lasku on oikeastaankin enemmänkin kiihtynyt, vaikka se on PE-kertoimella tarkasteltuna näyttänytkin näistä suuryhtiöistä kaikista halvimmalta. Ja tästä on taas periaatteessa tuolta vuoden alusta, kun se jo näytti halvalta, niin leikattu yli puolet pois osakekurssista jälleen toistamiseen käytännössä. Ja mennään tuolla selkeästi alle $100 hinnoissa. Ja saman toi Amazoni tipahti ainakin hetkellisesti tuonne alle $100 tuon tulosjulkistuksen jälkeen, teki uusia pohjia tälle vuodelle. Googlen tulos oli kanssa riittämätön markkinoiden näkökulmasta ainakin, ja Googlekin treidaa alle $100 ja ihan muutamien päivien sisään tehnyt uusia pohjia tälle vuodelle. Et siinä mielessä toi koko markkinan vahvuus on niin kuin jopa yllättävää ja tosi positiivista, että markkina pystyy ikään kuin nousemaan, vaikka nämä kaikista isoimmat ja kaikista suurempien indeksipainojen yhtiöt on raportoinut näin heikkoja tuloksia. Ja sitten jos katsotaan statistiikkaa 50-luvulta lähtien, niin tämmöinen hetki pörssissä, niin se on ollut joka kerta seuraavan 6 kuukauden aikana positiivinen se lopputulos. Joo, eli puhutaan tosiaankin tästä välivaalivuodesta. Jenkeissä välivaalit on ensi viikon tiistaina, ja silloin aina marraskuusta seuraavat 6 kuukautta eteenpäin. Pörssin tuotto on ollut positiivinen joka ikinen kerta. Ei yhtään negatiivista 6 kuukauden jaksoa ole sattunut välivaalien jälkeen, ja vielä semmoinenkin huomio, että se on ihan hurja toi keskimääräinen sekä mediaanituotto. Eli keskimäärin 15% vähän päälle, mediaanina yli 16% tämän 6 kuukauden tuotto välivaalien jälkeen. Eli tilastojen valossa hyvin vahva
tämmöinen pörssin anomalia, että joku tietty ajanjakso voi tuottaa näin paljon paremmin kuin markkinat keskimäärin. Ja vielä niin kuin huomionarvoisinta on se, että täällä ei tosiaan yhtään negatiivista jaksoa löydy viimeisen 70 vuoden ajalta. 18 kertaa on ollut tosiaankin tämä tämmöinen välivaalivuosi ja kertaakaan ei olla tilastoihin saatu punaista väriä. Katsotaan, onko tämä nyt se ensimmäinen kerta vai mennäänkö näiden tilastojen mukaisesti ja niin kuin tämä anomalia jatkuu myös tälläkin kertaa, kun nämä välivaalit on. Ja mielenkiintoisia tapahtumia tosiaankin tässä seuraavan viikon aikana tuolla pörssin näkökulmasta, eli paljon erilaisia makrotapahtumia, jotka voi heiluttaa isostikin markkinoita. Eli tällä viikollahan taas Fedi kokoontuu ja keskiviikkona saadaan itse kello 20 Suomen aikaa nyt, kun Suomessa käännettiin kelloja pari viikkoa ennen jenkkejä ja markkinat on Suomen aikaa auki 15.30–22, eli tuntia normaalia aikaisemmin, niin keskiviikkona kello 20 saadaan uusia tietoja, mitä keskuspankki on mieltä koronnostojen vauhdista ja tulevaisuudesta. Sen jälkeen kuullaan myös torstaina Englannin keskuspankista, mitä siellä nähdään toi korkokehitys. Perjantaina saadaan Jenkeistä kuukausittaista työllisyysdataa. Sen jälkeen tosiaankin ensi viikon tiistaina noin välivaalit ja torstaina vielä tämä ehkä suurin makroluku, joka on heiluttanut eniten markkinoita viime aikoina Fedin lisäksi, eli inflaatioluvut Jenkeistä. No mitäs ne talouteen sitten ylipäätään kuuluu? Mehän saatiin just PKT-luvut Q3 Jenkeistä ja talous jatkaa edelleen reaalisesti kasvua, vaikka inflaatio onkin näin kova. Joo, tosiaankin nimellisesti talouskasvu on ihan hurjan kovaa edelleenkin, eli käytännössä yli 10%, koska nähtiin noin vahvaa reaalikasvua, eli 2,6% oli toi annualisoitu reaalikasvu tuossa kolmas kvartaalilta. Hyvä huomioida, että kun puhutaan bruttokansantuotteen kasvusta, niin silloin verrataan aina kvartaalia edelliseen kvartaaliin. Yleensä kun puhutaan yrityksien tuloksista, niin verrataan sitä kasvua edellisvuoteen siihen samaan kvartaaliin. Mutta tässä tosiaankin verrataan tuohon edelliseen kvartaaliin, eli kasvettiin tosiaankin tuosta kakkoskvartaalista, jonka lukuja itse tarkastettiin kanssa ylöspäin, eli aikaisemminhan toi kakkoskvartaalin negatiivinen reaalinen kasvuprosentti oli pikkasen matalampi vielä, eli sitäkin korjattiin pikkasen ylöspäin, eli ei silloinkaan talous supistunut niin paljon. Mutta sitten jos halutaan verrata tuonne taaksepäin, eli vuoden taakse myös sitä BKT-lukua, niin silloin ollaan semmoisessa luvussa kuin 1,8% kasvua. Eli tosiaankin kasvun puolella ollaan niin vuoden taakse kuin edellisen kvartaaliin verrattain. Eli tosiaankin jenkkitalous kasvaa tuommoista 20 biljoonan dollarin vauhtia tällä hetkellä vuositasolla. Ja huolimatta siitä, että minkälaisia kaikkia uhkakuvia tässä on ollut taloudessa, minkälaista hidastumistaloudessa on ollut, minkälaisia inflaatiolukuja on ollut, sotaa ja kaikkea muuta, niin talous edelleenkin kasvaa. Ja oikeastaan hyvinkin merkille pantavaa, että kaikista näistä huolista huolimatta taloudella menee edelleenkin kuitenkin näin hyvin ja tuntuu siltä, että kuluttajat jaksaa kuluttaa ja niin kuin, ei ole mitään niin kuin superselviä merkkejä siitä, että talous olisi ottamassa mitenkään niin kuin hirveän syvempää kyykkyä ainakaan tässä vaiheessa. Vaikka nämä luvut oikeastaan näyttääkin aika valoisilta, niin musta tuntuu, että talous ei ole vielä löytänyt sitä pohjaa, koska inflaatio se on jo osunut ainakin joltain osin talouteen, sen jälkeen sota on osaltaan osunut talouteen jonkun verran, mutta tässä on kumminkin tämä korkojen nousu, vaikea talvi tulossa tänne Eurooppaan, niin kaikki tämä ei ole vielä ehtinyt osua talouteen ihan niin paljon ja täysmääräisesti, kun sen ehkä niin kuin odotetaan osuneen. Et varmaan se on ehkä enemmän sitten ensi kevään, ensi kesän ongelmia, kun huomataan, että hei, nyt esimerkiksi asuntolainojen korot onkin noussut kotitalouksilla ja kaikkea tämän tyyppistä, minkä jälkeen sitten taas kulutusmahdollisuudet ja muut pienenee huomattavasti, jonka jälkeen sitten ehkä nähdään vähän rajumpia lukuja kuin mitä ehkä tällä hetkellä nähdään. Joo, no moni noista asioista on ehkä etenkin Euroopan huolia. Jenkeissä tilanne ei ole ihan yhtä heikko kuin täällä Euroopan puolella, mutta kuten ollaan aikaisemminkin puhuttu, niin kyllä Jenkeissäkin selkeästi on monta indikaatiota siitä, että minkä takia talous on menossa ainakin jonkunlaiseen taantumaan tai ainakin niin kuin selkeäseen hidastumiseen. Ei ole välttämättä tulossa mitään hirveän syvää taantumaa tai tulokset ei välttämättä tipu hirveän paljon, mutta kyllä niin kuin moni indikaattori, jotka käytännössä yleensä antaa signaaleja vain silloin, kun ollaan historiallisesti menty taantumaan. Esimerkiksi nämä eri korkokäyrät, mistä ollaan täälläkin puhuttu, jotka hyvin tarkasti ainakin tälleen niin kuin kollektiivisesti montaa eri
korkokäyrää tarkasteltuna antaa näitä taantumaindikaatioita, niin ne antaa semmoisia merkkejä tällä hetkellä, että olisi hyvin epätodennäköistä oikeastaan, että ei mentäisi jonkunlaiseen taantumaan myös jenkkien puolella. Mutta kuinka se tulee heijastumaan tuonne yrityksiin ja niihin tuloksiin, niin sekin on hyvä kysymys. Että vaikka tulokset siellä ehkä tipahtaisikin hetkellisesti ja jonkun verran, niin se ei välttämättä kuitenkaan johda semmoisiin niin kuin samanlaisiin taantumiin, mitä me ollaan ehkä tässä niin kuin viimeiset 3 taantumaa nähty. Eli toi koronadippi, joka oli tosi syvä, vaikkakin hetkellinen, mutta sitä aikaisemmat pidemmät ja syvemmät taantumat, eli finanssikriisi sekä IT-kuplan puhkeamisen yhteydessä nähty taantuma, jossa tulokset oikeasti petti tosi vahvasti alta, niin semmoista tilannetta ei välttämättä tällä kertaa kuitenkaan pääse syntymään, vaikka mentäisikin taantumaan. Et tästä taulukosta oikeastaan hyvin nähdäänkin se, että miten nuo taantumat on vaikuttanut tuohon tuloskasvuun. Eli vuodesta 1948 lähtien nähdään dataa, ja nämä viimeiset pari taantumaa on ollut tosiaankin tuloskasvun näkökulmasta ne kaikista negatiivisemmat, eli finanssikriisissähän tulokset tipahti on yli 90% sieltä huipputuloksista, ja IT-kuplan puhkeamisenkin jälkeen yli 50%. Ja nämä on myös ne kaksi taantumaa tai karhumarkkinaa, jotka on ollut kaikista syvimpiä 1950-luvun jälkeen. Et kuten tuossa listasta nähdään, että vaikka mennään taantumaan, niin se yrityksen tuloksinen ei välttämättä tarvitse laskea niin paljon. Eli ne on ollut välillä hyvinkin maltillisia noi tuloskasvun pudotukset ihan 1% 3–4%. Ja tämmöisessä tilanteessa sen osakemarkkinankaan ei välttämättä tarvitse korjata ihan niin paljon kuin esimerkiksi mitä ollaan nähty tässä 2000-luvulla. Eli kuten monta kertaa täälläkin ollaan korostettu, niin noin 2 viimeisintä karhumarkkinaa on ollut ehkä niitä poikkeuksellisia karhumarkkinoita. Ja tämä nykyinen taantuma ja karhumarkkina on ehkä hyvinkin erilainen, ainakin jos mietitään sitä, että minkälaisia nämä karhumarkkinat ja tulostaantumat on ollut historiallisesti ja tilastojenkin valossa. Jos mennään tämän tuloskauden raportoituihin tuloksiin ja liikevaihdon kasvuihin, niin ne on aika lailla linjassa sen suhteen, mitä tässä ollaan aikaisemminkin jo puhuttu. Eli liikevaihto, niin se on ollut kovassa kasvussa jo ihan siitä syystä, että niin kuin nähtiin, niin se oli nimellisesti kovaa kasvua ylipäätään taloudessa, mutta koska inflaatio, niin se reaalikasvu ei olekaan ihan niin kova ja tuloksissa se näkyy vähän samaan tapaan. Eli siellä tuloksetkaan ei ole kasvanut ihan hirveän kovaa. Just näin. Eli tosiaankin melkein 70% SP500-yhtiöistä on raportoinut nytten, lähestytään tuloskauden loppua, niin vedetään jo pikkasen yhteen sitä, että miltä tällä hetkellä näyttää. Liikevaihdon kasvu yli 9%, eli tosiaankin toi vahva nimellinen talouskasvu niin vetää ja 2,2% on kasvanut tulokset, eli se näkyy se reaalikasvun heikkous sitten tällä puolella. Ja tosiaankin kuitenkin vielä niin kuin vuoden taakse verrattuna edelleenkin tehdään ennätystuloksia kaikesta huolimatta, ja siinä mielessä niin kuin ihan ok tuloskausi, että välillä on niin kuin päästy isompiikin eroihin siihen, että mitä odotettiin ennen tuloskautta, että nämä on aika linjassa oikeastaan nämä luvut sen suhteen, että mitä ollaan odotettu. Et ehkä nimenomaan nuo kaikista suurimmat yhtiöt on päässyt pettämään, että jos katsotaan niin kuin laajassa skaalassa sitä, että miten nämä analyytikoiden ennusteet on osunut yrityksien suhteen, niin kuin nähdään, niin jopa 71% tuloksista on ylittänyt ne odotukset, joka tarkoittaa just sitä, että oikeastaan se heikkous on näkynyt nimenomaan niissä suurimmissa yhtiöissä, jotka on sitten taas vetänyt niin kuin koko SP500 sen tuloskehitystä alaspäin. Et jos katsotaan ihan näitä kaikista suurimpia yhtiöitä, niin katsotaan sekä tuloskasvua että myynnin kasvua, niin kuin nähdään, niin melkein kaikilla toi myynti ja liikevaihto kuitenkin on kasvanut tuolta vuoden takaisesta, mutta kun katsotaan tuon tuloskasvun puolelle, eli katsotaan vasemmanpuoleista kuvaa, niin nähdään, että suurimmalla osalla näistä megacap-yhtiöistä toi tulos on itse asiassa laskenut tuolta vuoden takaisesta vertailukaudesta. Sitten taas teknistä analyysiä kansalaisille, ja tällä kertaa me katsotaan vähän näitä tämmöisiä kuvioita, mitä siellä hintaliikkeessä saattaa muodostua, kun mennään ylipäätään ajassa eteenpäin. Eli tänään puhutaan bull flaggeista ja bear flaggeista, ja nyt meillä on tässä kuvassa esimerkkinä bull flagi, ja tämä tarkoittaa siis sitä, että hinta on ensin tullut täältä alhaalta ylöspäin, sen jälkeen on tullut pieni tämmöinen rauhoittumishetki, eli siinä ehkä jotkut tämmöiset haluaa kotiuttaa voittoja jotkut sijoittajista, ja muutenkin tavallaan hintahan ei mene koko ajan vaan yhteen suuntaan, vaan että se ottaa välillä tämmöisiä pieniä breikkejä, että hei nyt rauhoitutaan, otetaan pikkusen niin kuin aikaa easy, ja sen jälkeen sitten taas päätetään, että mihin suuntaan tästä oikein lähdetään. Ja nyt tässä bull flagissa
flagissa on nimenomaan se idea, että kun tullaan alhaalta ylöspäin, sen jälkeen tullaan pienessä tämmöisessä kulmassa jopa alaspäin hinnassa, jonka jälkeen sitten jossain vaiheessa hinta päättää taas repästä oikein kunnolla, lähtee uuteen bullruniin ja tulee tämmöinen breakoutti. Ja yleensä nämä breakoutit, niin ne on vähän väkivaltaisempia suhteessa siihen, missä rangeissa se on liikkunut just sen yhden flagin aikana. Ja jossain aikaisemmassa jaksossa me puhuttiin trendeistä, ja tämä on oikeastaan tämmöistä niin kuin trendien yhdistelyä. Eli nyt kun meillä on tässä tämä pääsuunta oikeastaan ylöspäin, eli nämä siniset viivat, mutta sitten meillä on tässä välissä myös tämmöinen pieni trendiputki tai kanava myös alaspäin, ja mennään tuommoisessa tietynlaisessa rangeissa, jonka jälkeen sitten tuo breakoutti tapahtuu, eli päästään vähän niin kuin yhdistelemään jo opittuja asioita. Joo, tosiaankin tämä on osa trenditreidaajan työkalupakkia ja oikeastaan auttaa hyppäämään mukaan siihen trendiin, kun tunnistetaan tämmöinen niin kuin hetken rauhoittuminen siellä markkinoilla. Kuten sanoit, niin markkina ei koskaan mene pelkästään yhteen suuntaan samassa kulmassa, vaan saadaan välillä niitä korjaaviakin liikkeitä. Ja tässä nimenomaan näiden tunnistamisessa on tärkeää se, että myös niin kuin havainnoidaan sitä, että kuinka vahva se korjausliike siihen vastakkaiseen suuntaan on. Ja oikeastaan sitä positiivisempaa se on, että kuinka paljon rauhallisempi se korjausliike on suhteutettuna siihen päätrendin mukaiseen suuntaan. Eli kun mennään vahvasti ylöspäin, niin nähdään tämmöinen korjausliike, joka kestää useampia kynttilöitä, mutta mielellään se kynttilöiden koko, eli se yksittäisten kynttilöiden range pienenee selkeästi, ja kokonaisuutenakin mitattuna se korjausliike on hyvin maltillinen suhteutettuna siihen aikaisempaan liikkeeseen. Ja käytännössä siinä vaiheessa, kun me pystytään piirtämään joku selkeä tämmöinen vähän laskeva trendilinja noiden huippujen kautta, tai se voi oikeastaan olla aika tasainenkin käytännössä, että se voi olla niin kuin saman suuruisia huippuja tehdään siinä, nähdään pientä liikettä ylös alas vaan pienessä rangeissa, joka menee joko sivuttain tai tämmöisessä pienessä kulmassa alaspäin. Ollaan tunnistettu useamman kynttilän ajan mitalta tämmöinen korjausliike, ja kun piirretään tosiaankin tuommoinen kanava siihen ja breikataan vihdoinkin ulos siitä takaisin ylöspäin sen päätrendin mukaisesti, niin voidaan ottaa siinä kohtaa se osto tässä bull flagin tapauksessa, ja oikeastaan stoppi voi olla silloin sen alimman pisteen kohdalla siinä sen korjausliikkeen aikana. Ja sen jälkeen haetaan oman riskitoleranssin ja tuottoriskisuhteen mukaisia tradeja, eli ehkä minimissään se 1:1, eli kuinka paljon riskeerataan tuohon stoppiin, niin sen verran pitää ainakin olla se meidän profit targetti mielellään pikkasen enemmän, eli esimerkiksi se 2:1 tuottoriskisuhde, eli kuten viime jaksossa puhuttiin, niin silloin ei tarvitse olla niinkään usein oikeassa, jolloin käytännössä ollaan niin kuin voitollisia tradeja. Ja välillä tietysti nämä kuviot myös epäonnistuu, mutta näissä on se hyvä puoli näissä bullflageissa, että se yleensä epäonnistuu semmoisessa kohtaa, että me ei välttämättä oltaisi koskaan niin kuin mentykään siihen tradeen mukaan, eli vaikka me niin kuin huomataan sieltä graafeilta semmoisen kanavan muodostuminen, niin meillä ei koskaan synny sitä ostosignaalia, kun ei olla breikattu ulos siitä kanavasta sieltä, ja siten me ei koskaan olla mukana edes silloin, kun nämä kuviot epäonnistuu. Toki välillä voi tapahtua niin, että se rikotaan se kanava ylöspäin, ja sen jälkeen tapahtuu tämä epäonnistuminen, mutta niin kuin omien havaintojen mukaan etenkin nämä bullflagit on erittäin niin kuin hyviä kuvioita siinä, kun tunnistaa näitä, koska usein etenkin nousutrendeissä ne korjausliikkeet on aika maltillisia, ja silloin kun ne vahvoissa nousutrendeissä jatkuu liikkeet ylöspäin, niin ne harvoin enää korjaa sitten hyvinkään vahvasti alaspäin, että ennemminkin niin kuin näitä epäonnistuneita liikkeitä tulee enemmän justiinsa noissa bear flageissa, eli yleensä laskutrendeissä ne liikkeet on pikkasen volatiilimpia, ehkä enemmän sahaavia ja semmoisia poukkoilevia, jolloin saattaa useammin osua sinne omaan stoppiin, jos ollaan shorttina niihin bear flageihin. Eli siinä mielessä ehkä ne bull flagit niin kuin oman kokemuksen mukaisesti on jopa parempia liikkeitä tai parempia kuvioita ottaa long setappeina kuin shortit. Ja miltä tämä kaikki näyttää nyt sitten graafeilla, niin käytännössä, jos otetaan tässä Applen osake katsasteluun ja mennään tänne ihan vasempaan laitaan tätä graafia, niin täällähän on hirveän raju nousu ollut ensinnäkin, jonka jälkeen sitten on tullut tämmöinen rauhoittumisjakso, eli hinta on lähtenyt vähän sitten tämän rajun nousun jälkeen korjaamaan alaspäin kohti 20 liukuvaa. Voidaan piirtää tuosta huippujen kautta nyt sitten tämmöinen niin kuin trendikanavan ylälaita,
Ja nyt kun ollaan piirretty tämä ylälaita, niin saadaan tavallaan sitten se entry-kohta, että missä halutaan lähteä sisään tähän, että jos ja kun hinta lähtee breikkaamaan ylöspäin. No, sen jälkeen kun hinta on lähtenyt tuohon vihreän viivan yläpuolelle breikkaamaan ylöspäin, otetaan entryä siinä, stoppi sitten vaikka tuossa lipun suurin piirtein alimman kohdan kohdilla, ja sitten vaan odotellaan profit targetin täyttymistä, ja jos olisi vaikka ne 2:1 trade, mitä esimerkiksi silloin viime jaksossa katseltiin, niin aika laillahan se sitten tulisi, kun päästäisiin tänne ylös taas vähän kauemmas tuosta 20 liukuvasta. Siinä vaiheessa oikeastaan tulee sitten niinku 2 uutta tuommoista. Tuossa on vähän tuommoinen pienempi näpy. Tuossa näillä kohdin suurin piirtein, voidaan piirtää siihen suurin piirtein noin toi viiva, ja sitten täällä ylempänä vielä toinen mahdollinen tämmöinen breakout-tilanne ja flagikuvio. Ja sitten aina kun hinta on tärähtänyt tämän vihreän viivan yläpuolelle, otetaan siitä sitten entry, ja sen jälkeen odotellaan taas sitten profit targetin täyttymistä. Tässä kolmannessa on ehkä vähän sillain, nämä ei ole ihan niin oppikirjaesimerkkejä, eikä ne harvemmin oikeastaan onkaan niin kuin pörssissä kaikkihan oppikirjaesimerkkejä, että on tämmöistä elävää elämää, ja niin kuin ollaan täälläkin puhuttu, niin tekninen analyysihän ei ole eksaktia tiedettä todellakaan, vaan tämmöistä niin kuin riskienhallintatyökalua oikeastaan, ja nyt tässäkin tapauksessa niin tämä hinta on sitten kumminkin valahtanut aika rajustikin, että on tullut tavallaan vähän niin kuin tuommoinen epäonnistuminen tuolle flagikuviolle, mutta sen jälkeen kumminkin tämä 20 liukuva on ottanut taas sitten hinnasta kopin ja singauttanut sen taas sitten uuteen nousuun. Eli periaatteessa tässä ei ole otettu ollenkaan longia edes, kun ehkä tuosta 20 liukuvalta tai sitten vasta just jos haluttaisiin treidaa tätä flagikuvioa, niin vasta niin kuin näillä kohdin, jonka jälkeen sitten kumminkaan ei oltaisi menty stoppiin sitten tämän trading kohdalla, ja sen jälkeen taas sitten ratsastettaisiin vaan sinne profit targettiin. Ja tässä on hyvä huomata, että nyt yhdistetään näitä eri tekniikoita, mitä ollaan aikaisemmissa jaksoissa opittu. Eli ne hetket, milloin me halutaan etsiä niitä longitradeja, eli tämmöisiä bullflageja, on justiinsa silloin, kun me ollaan kaikkien liukuvien yläpuolella. Meillä on tämä 20 liukuva ja 50 liukuva, joka muodostaa tämän selkeän tämmöisen niin kuin vahvan rangein tähän, eli yleensä ne korjausliikkeet päättyy tässä 20 päällä, tai sitten tulee käymään pikkasen tässä 20 ja 50 välissä. Eli tämä on periaatteessa niin kuin keskiarvojen näkökulmasta se niin kuin vahvan näköisen trendin tunnuspiirteet. Ja näissä nimenomaan näissä vahvoissa trendeissä me halutaan etsiä niitä potentiaalisia entry-paikkoja, esimerkiksi tunnistamalla näitä bullflageja. Ja näissä breakoutissa on ehkä hyvä huomata se, että yleensä kun se breakoutti tapahtuu, niin se on tosiaan vähän aggressiivisempi se hintaliike. Eli siinä kun vihdoin viimein puhkastaan se jonkinnäköinen vastustaso, että nyt tässä tapauksessa kun ollaan pidetty näitä vihreitä viivoja toimimaan näiden flagien ylälaitoina, niin aina sen jälkeen on sitten tullut tommonen ainakin suhteessa vahvempi hintaliike ylöspäin kuin mitä siinä esimerkiksi se flagin aikana on tapahtunut. Kyllä, ja sitten tradeajalle nämä on yleensä aika hyviä tradeja siinä mielessä, että mennään aika nopeasti usein sinne profit targettiin siinä vaiheessa, kun se flagi rikotaan ylöspäin. Ja tässäkin hyvä huomioida, että tämäkin kuvio toimii käytännössä timeframeista riippumatta, millä timeframeilla vaan. Nythän me ollaan 1 minuutin graafilla, eli yksi palkki on tosiaankin vain 1 minuutin pituinen, mutta nämä toimii kaikilla suuremmillakin timeframeilla ihan sinne päivä- tai viikkograafeille asti käytännössä. Sitten jos otetaan vielä bear flag-esimerkki täältä graafeilta, ja katsotaan tämmöistä tilannetta, missä on selkeä laskutrendi, eli liukuvat keskiarvot on oikeassa järjestyksessä 200, eli tämä hitaan on tuolla päällimmäisenä, sen jälkeen sitten on toi vähän nopsempi 50 tuossa keskellä, ja sitten tämä äkäsin 20 on sitten alimpana, eli meillä on selkeä laskutrendi käynnissä. Ja nyt jos otetaan tämä ihan ensimmäinen esimerkki tästä, niin tuossa on ollut raju pudotus hinnassa ensin, sen jälkeen tulee tämä tämmöinen pieni rauhoittumishetki hinnassa, jonka jälkeen voidaan piirtää tuohon tuommoinen suurin piirtein tämmöinen niin kuin tukitaso tuohon graafille, ja jos se siitä lähtee breikkaamaan alaspäin, otetaan entry, ja sen jälkeen nähdään taas tuollainen astetta aggressiivisempi liike sitten alaspäin. Ja tässä oikeastaan voidaan piirtää sitten jotain uutta flagia, eli piirretään tuosta pohjien kautta suurin piirtein taas tuommoinen vastustaso, ja sen jälkeen kun hinta breikkaa taas tämän bear flagin alalaidan, voidaan ottaa entryä siinä, ja sen jälkeen sitten ratsastaa taas sitten toivon mukaan tuonne profit targettiin. Tässä tulee taas oikeastaan sitten aika selkeä tämmöinen taso, missä hinta on selkeästi hetken huilannut, ja sen jälkeen kun tulee breakoutti alaspäin, entry ja sitten profit targettiin taas toivon mukaan. Tässä on oikeastaan vähän semmoinen tilanne, että toi hinta kumminkin aika nopsaa kääntyy ylöspäin. Eli kun ollaan breikattu toi flagi alaspäin, niin sen jälkeen tuleekin yhtäkkinen käännös sitten takaisin ylöspäin. Ja ollaankin jo takaisin sitten flagi-rangeissa ja jatketaan jopa siitä ylöspäin aika vahvasti. Niin olisiko sulla Jukka heittää joku tämmöinen pro-tippi tähän, että miten tässä tilanteessa tulisi toimia?
No tosiaan nyt jos meillä on semmoinen trade, jos meillä olisi se tuottoriskisuhde 2:1, eli käytännössä se meidän profit targetti, jos tuplastetaan meidän stopin verran, mikä olisi täällä, niin tässä voi olla sillä tavalla, että silmämääräisesti näyttää, että ei välttämättä ihan saada sitä tuottotavoitetta täyteen tässä, jolloin periaatteessa tämä voisi mennä myös meidän stoppiin tämä trade. Ja ehkä tämmöisessä niin kuin flagikuviossa yksi tippi voisi olla se, että me ei haluta, että sen jälkeen kun se hinta on selkeästi niin kuin breikannut tästä flagista siihen meidän haluamaan suuntaan, eli tässä tapauksessa alaspäin, niin me ei haluta, että tämä hinta palautuu enää tänne uudestaan. Et siinä vaiheessa, kun ollaan saavutettu vaikka se 1:1 taso, eli saman verran kuin toi meidän stop-lossi tuohon meidän entryyn suhteutettuna, eli jossain näillä tasoilla, niin me siirretäänkin se meidän stop-loss siihen break-even tasoon, eli siinä vaiheessa me ei enää oteta siinä tradeissa ainakaan takkiin. Koska nimenomaan näihin flagikuvioihin se ei sovellu, että se hinta nopeasti palaakin sitten takaisin tänne flagiin ja silloin se flagin idea pikkasen kuolee, koska me halutaan nimenomaan nähdä se vahva liike ulos siitä flagista. Ja sitten ennemminkin siirretään sitä stoppia tässä vaiheessa, kun ollaan käytännössä niin kuin selkeästi voiton puolella tässä ja minimoidaan tässä se potentiaalinen tai oikeastaan tässä tapauksessa luultavasti tapahtuva tappio tuomalla se break-even stoppi tähän tradeen. Sitten vielä salkkukurkkaus. Mitäs Jukka sä oot tehnyt viimeisen pari viikon aikana salkussasi? Viimeisten muutamien viikkojen aikana tuli lisättyä osakepainoa aika rajustikin sinne salkkuun. Välillä oltiin jopa vivun kanssa longina salkussa, mikä on aika harvinaista. Eli harvoin on niin iso osakepainoa. Sen lisäksi oli se viputuotelongi, mistä me puhuttiin, eli se trade mikä käytiin tuossa alkuun läpi, joka menikin ihan profit targettiin asti. Ja se, mitä tuossa oikeastaan niin kuin tapahtui, jos katsoo salkkukuvaajaa, joka ei kuitenkaan noussut uusiin huippuihin, on se, että osakevalinnat ei tällä kertaa osunut kyllä ollenkaan lankulle. Eli siinä, missä oikeastaan kesäkuun jälkeen niin kuin näkyy, niin oikeastaan on onnistunut poimimaan niitä markkinaa selkeästi vahvempia osakkeita. Sen takia salkku on ollut selkeässä nousussa tuossa niin kuin kesäkuun jälkeen, mutta nyt tämä viimeisin longipaikka oikeastaan niin epäonnistui niissä osakevalinnoissa. Ja samaan aikaan, kun itse markkina kääntyi ja lähti vahvaan nousuun, niin osa näistä mun osakkeista, mitä tuli valittua salkkuun siinä vaiheessa, kun kasvatin osakepainoa rajusti, niin jopa jatko uusien pohjien tekemistä, joka sitten heikensi tämän tuoton käytännössä niin kuin nollatuottoon, eli ollaan edelleenkin tuossa vähän alle 30% vuosituotossa samassa, missä oltiin ennen tätä hyvää tradea, eli välillä voi käydä näinkin, että vaikka on täysin oikeassa sen markkinan suunnan suhteen, niin joskus ne osakevalinnat ei taas osu lankulle ollenkaan, mikä heikentää tuottoa ja tässä tapauksessa oikeastaan niin kuin aiheutti tuommoisen aika nollatuoton, vaikka niin kuin oli tosi hyvä paikka mun mielestä sille longitradeille ja markkina kääntyikin ylöspäin, mutta tällä kertaa ei tullut tuottoja salkkuun. No minkälaisia kakkakikkareita sinne salkkuun se oikein löytyy, että jos kerran markkina on ollut vahva, mutta salkku on mennyt vähän niin kuin nollatuloksessa? Joo, tosiaankin tässä on muutamia esimerkkejä. Esimerkiksi DoorDash, minkä kanssa on niin kuin aikaisemmin tänä vuonna tullut tehty ihan hyviä tradeja, mutta tässä tämä on ollut tosiaankin aika vahvassa paineessa tämä osake ja niin kuin näkee, että hyvin erilainen markkinakehityksen suhteen. Eli tämä ei tosiaankaan kääntynyt markkinan kanssa, vaan on jatkanut uusien pohjien tekemistä ja sen takia näistä useammasta tuli otettua sitten stop-lossa ja oikeastaan niin kuin ihan selkeälläkin tappiolla, vaikka markkina meni ylöspäin. DoorDash oli yksi esimerkki, sitten Seam Limited oli toinen tämmöinen samantyyppinen, joka edelleenkin teki uusia pohjia saman aikaan, kun markkina oli jo kääntynyt ylöspäin. Ja olihan mulla salkussa myös Amazonia ja Googlea, mutta näistä sentään poistuin aikaisemmin ennen kuin tämä viimeisin pudotus tapahtui täällä, että myös niin kuin se, että jos olisi pitänyt näitä kaikkia vaikka tähän hetkeen asti, niin se lopputulos ei se välttämättä silloinkaan olisi ollut hirveän hyvä. Eli niin kuin, riskejä minimoiden oikeastaan edettiin tuossa, että siinä vaiheessa, kun näkee, että ne sun valinnat aliperformoi, niin et sä välttämättä halua pitää niitä myöskään salkussa, eikä se tulos olisi ollut, kuten tästä nähdään, niin välttämättä yhtään parempi, vaikka näitä kaikki olisi pitänytkin pidempään tuolla salkussa, että siinä mielessä ei ihan järkevästi näin niin kuin jälkikäteen toimittu, mutta niin kuin tällä kertaa olisi ollut varmaan parempi ratkaisu se, että olisi ostanut vaikka pelkkää indeksiä. Näin se ei ole ollut niin kuin aikaisempina kuukausina, kun on onnistunut poimimaan näitä vaan vahvempia osakkeita, mutta tällä kertaa näin. Mutta loppupeleissä salkku näyttää kuitenkin erittäin hyvältä koko vuodelle, eikä ei voi harmitella liikaa, mutta tässä on vaan niin kuin, huomaa sen, että vaikka olisi täysin oikeassa markkinan suhteen, niin välillä nämä osakevalinnat voi painaa tuloksen kyllä aika heikoksi. Miten sun salkku?
Joo, salkus ei hirveästi ole mitään tapahtunut viimeisen pari viikon aikana. Ennen lomia kyllä kävi heittää pientä nassesorttia kehiin ihan siitä syystä, että hinta tuli tuohon 20 liukuvalle ja siitä se sitten otti tuommoista mollivoittoista liikettä alaspäin ja sen jälkeen kun oli pari päivää tultu jo alas ja sitten tuli vielä tämä vahvempi myyntipainekynttilä, niin sen jälkeen otin shorttia, mutta heti seuraavana päivänä niin se oikeastaankin sitten pamahti jo stoppiin, koska oli sen verran jykevä vihreä kynttilä seuraavana päivänä ja sen jälkeen hinta on nyt oikeastaan aika lailla poukkoillut sitten tässä samantyyppisessä rangeissa, mitä nyt ollaan oltu jo viimeiset viikot tässä, mutta mitään sen kummempaa ei ole. Siellä on edelleen uraania, käteistä ja odotellaan sitä, että nämä kaikki isoimmat indeksit pääsisivät tuonne noiden liukuvien keskiarvojen yläpuolelle, koska edelleen, kun ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, ollaan siinä mielessä vielä laskutrendissä ja mulla ei ole tarkoituskaan löytää sitä absoluuttista pohjaa, niin vasta siinä vaiheessa, kun löydetään taas se kiva sellainen nousutrendi tuolta markkinalta, niin mä oon valmis hyppäämään siinä vaiheessa kyytiin. Taas on varmaan oikeastaan yhden jakson verran lätisty tässä näin, niin eiköhän lopetella tällä kertaa taas tähän. Ja ei oikeastaan muuta sen kummempaa kuin samat vanhat tutut jutut taas, eli pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa tänne tubeen jotain, ja jos ootte siellä Spotifyn puolella, niin pistäkää se Nordnet Suomen Spotify-kanava tilaukseen. Sinne tulee nämä Traders Clubit ja muut Nordnetin sisällöt sitten jatkossa, niin saatte sitten kaikkea muutakin sisältöä kuunnella Spotifyn kautta. Mehän ei tätä TC:tä edelleenkään olla muuttamassa nyt siis pelkkään audiomuotoon, vaan me itse ollaan vähän niin kuin sitä mieltä, että tämä tube on parempi siinä mielessä, että koska täällä on kaikkea näytettävää, niin sitä ei siinä audiossa oikein pysty näyttämään, mutta niin paljon on tullut palautetta, että haluttaisiin pelkkään audiomuotoon myös, niin pistetään jatkossa tosiaan myös Spotifyn puolelle, eli tube säilyy ennallaan, ei hätää, TC pysyy ennallaan siinä mielessä, mutta kaikille näille sankareille, jotka haluaa sen pelkkänä audiona, niin sieltä se nyt sitten löytyy. Ei muuta kuin ensi viikko. Morjens! Hyviä tradeja!